Ja siis kotimme jää, juna jos kytää. Paikallisradio studioomme. Täällä nyt ei ole käystäväkään. Joo, tervetuloa hauskari. Tavata. Ja olen erittäin iloinen siitä, että olette luovuttanut kallisarvoista aikaa vähän meidän sarjaamme. Olkaa ystäväkin, älkää horjuko sieltä. Tuolla on teidän paikkana, olkaa ystäväkin. Joo, jos saa pyytää. Jaha. Joo, en tiedä, eikö se ole tuoli kuin pöydä. Niin. Se ei pöydä välttämättä esimä. Jaha, täytyy varmaan auttaa. Joo, kiitos. Menisin nuokahtaa tuohon nokkapöytään passiin, mutta... Tervetuloa hyvät kuuntelijat Radio 47 joka viikkoiseen pikahaastatteluun. Meillä täällä on jälleen tasavallan presidentti Martti Ahtisaari. Tervetuloa. Eikö ole? Ota ihan pikkusekunti. Tyki. Meille on tänne tullut näin kesällä hengellisten juhlien puitteissa myöskin kysymyksiä siitä, mitä mieltä te, herra tasavallan presidentti, olette siitä, että Ruotsissa kirkko ja valtio erosivat toisistaan? Mä oon ollut Ruotsin laivana yhden kerran. Mitä? Siis kysyt jo, vai? Pitäisikö Suomessa noudattaa samaa linjaa? Onko valtiokirkko aikansa elänyt, vai? No mä en ole kirkossa pitkään aikaan kerennyt piipahtaa, että mä en tiedä, elääkö ne siellä vielä vai. Mitä siellä tapahtuu? Ja siellä oli kerran seinällä hassu kuva, millä miehen oli siivet selässä. Ja se mua perinpeijonasti kummastutti ja kammoksutti perin onnettoman mahdottoman kummallisesti. Mitä muuta kirkkoon liittyvää? En kuullut vastausta siihen, että minkä takia... Kyllä! Ehdoton kantani lienee on, että totta Mooses. Kirkko John on ihan all right. Sinne se tarvitaan kyllä. Siellähän voi käydä ripittäytymässä ja siellä voi mennä kihloihin ja naimisiin. Ties anyway, siellä voi saa ihan mitä kaaleen sattuu napsahtamaan. Paitsi mitään niin dokaamista ja syömistähän ei kirkossa usein mitenkään juuri harrasta. Joo, kiitoksia tästä. Meidän aikamme loppuu. Tämä oli erittäin jotenkin, miten se nyt sanoisi. Vastaushan se oli. Se oli hyvä vastaus. Ensi viikolla uudet aiheet. Ja sitten toivekappale, jos saa pyytää, niin Danin on lupa toista huolta kannattaa, jos saat soimaan. Kiitos. Sitä biisiä kuuluu pitkään. No, mutta ei tässä ollut päätä eikä häntä.